Istu. Joo. Sieltä oli käsi alas. Vielä enemmän nopeammin se sinne niinku alas sinne siivetten taakse. Istu. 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 Ensin siinä, että se tulee niinku tähän. Sä ihan pysäytät sen siinä. Sitten sen jälkeen sä niinku vedät sitä tänne. Istu. Istu. Odota. Istu. Hyvä. Hieno. Oi. Woo! Hieno. Vapaa-harjoittelussa vielä tekin niin selkeästi se kahdessa osassa ensin. Istu. Tekee semmosia että se ei lähde niinku sukeltaa hirveästi, vaan se niinku aika... Lyötkö se jotain sen? Tää niinku selkeästi vielä ihan yhdellä hyppyllä tekemään sukelluksia. Joo. Sukelluksia. Se meni niinku meillä niin, mä tiedän, kun on varmaan joskus ne oli niitä näitä. Tässä on polvelavassa. Musta on ehkä se joskus. Tosi kauan aikaisemmin. Joo. Tiedän mitä se oppis siinä. Sä meet sillä tavalla, että sulla on tää polvi tuolla maassa. Ja sit sä vaan lähetät täältä ja palkkamaahan. Lähetät täältä ja palkkamaahan. Ja siitä niinku se sais niinku sitä, että sen pää menee alas. Eli se lähtee sukeltaa ja toinen mitä se otti käyttämään sitä takapäätä. Koordinaatioharjoitteilla ja parantaa kaiken tyyppistä hyppäämistä ja käännöksiä. Ihan takuvarmasti. Senillä on näitä tehty joskus 3,5–4-vuotiaasta jotain. Ja puolet vuodessa niin kaikki hyppäämistä muuttuu. Se pitäisi käyttää niinku koppan ja ihan erityisesti. Ennen se aina hyppäisi suoraan ja sillä tavalla. Joo, käydä. Polvelle noin. Ja vielä lähemmät rimaa ja koira toiselle puolelle. Siitä polvelle suoraan jo. Sinne polville se. Noin. Ja nyt lähetät niin oikealla kädellä lähetät ja vasen on siellä jo niistoasennossa siellä takana. Ja se menee heti siitä ennen kuin se ponnistaa, niin se vasen käsi menee alas ja rystyset eteenpäin. Noin. Sitten se tulee niinku kuono siihen perässä ja ottaa ton namisiin. Käsi alas. Hyvä. Pidä se käsi siellä, että se pysäyttää sen koiran. Sä pistät noin ja siinä. Ja sit se saa kädestä sen pallon. Okay. Joo. Kier. Ja käsi alas. Hyvä. Hyvä. Oi. Aitava. Kier. Hienosti. Hyvä. Okei. Noita kotiläksyks. Joo. Ihan yhdellä hyppyllä vaan niinku tommosia ja sitten ihmisluolissa voi harjoitella samalla tavalla. Eli vähän tää oli nyt niinku hybridi vähän niistä, mutta jos sä jätät se istumaan tonne vähän kauemmas tosta ja sitten ihan samalla asenteella. Ja sitten teillä oikeastaan sama mitä me tehtiin tossakin, eli sä oot täällä, sä pysäytät sitä ensin tohon ja sitten tonne noin. Eli niin se oppii niinku sen kokoamisen uskallan tulla lähelle ja myöskin uskallan tehdä siitä niinku hyppinen. Ja sit vaan vissattiin kerralla rinnalle. Siinäpä ne oikeastaan. Tässäkin pitäisi se oikeastaan niin päin, että rataharjoittelussa, jos tää homma on vielä valmis, niin otat sen ensin tohon ja sitten sen jälkeen käsi maahan, palkka siihen, noin. Ja sitten lähdet taas siitä niinku jatkamaan. Et jos se ei ole niinku valmis ja sä haluat käyttää semmoista tekniikkaa, mikä ei ole niinku valmis, niin siinäkin mieluummin otan niinku treenin kannalta niin kauan, että se niinku on koiran puolesta valmis. Sitten vaan. Ja tuolta kun menet tonne, niin just katsoa. Eli vaikka niin päin, että tulee kohta edellä.
Eli se saisi nyt monessa paikassa niinku melkein olla niinku semmonen, vois niinku tavallaan kuunnella sitä taakse. Ja niinku perustyö on aika paljon sitä, että sä viet ne koirat niinku. Sitä mä lähtisin ihan niinku treenin kannalta ihan tarkoituksella, että vaikka sä pystyt tekemään tota mitä sä teet. Mä en usko, että se johtaa niinku koiran kannalta välttämättä parhaammin, vaan se lopputulossa. Että mä niinku treenaan tässä selkeästi sitä itsenäisellä tekemistä. Hyvä, että se just se tärkein. Joo, mutta se pitäisi ensin niinku tavallaan opettaa siihen, että se koira saa myöntää jostain. Nyt on tehty ihan vaan pari viikossa. Eli sitä voi jättää sinne, sitä voi palkata joku muu. Se on aina parempi niinku joko valmiina tai sen, että se palkkaa joku muu, niinku, mutta se, että jos sä heität sen, niin se on sit vasta seuraava. Ja nyt voisi ihan tässä kokeilla niinku semmoista jo ihan pelkästään tässäkin, että kun se juoksee tuosta ohi. Niin esimerkiksi niin, että sä ohjaat nyt ihan samalla tavalla. Ihan samalla tavalla kuin äskenkin ohjaat niinku tän ilman mitään ihmeempää varmistelematta ja mä palkkaan se tästä yli. Mut sä jatkat tonne niinku, mä menen tonne tekee sitä pakkovalssia. Vaikka mä annan sille sen pallon tässä välissä, mut sä jatkat sitä ohjausta niinku sitä olisi palkattu. Otanko mä kolmoselta? Toselta riittää. Mene! Hyvä! Tule! Hieno! Hyvä! Oikas oikka! Huono heitto. Hyvä! Tule! Mene! Hep! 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 Otte! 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 Hyvä! Tule! Hep! Woo! Hep! Hep! Otte! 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 Hyvä! Hep! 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 Hyvä! Tarkat heitetty suoraan tuohon. Joo, sä meni ihan liian lähelle vaan tuollaista tukea niinku vielä. Mitä paikkaa niinku enemmän semmosia, missä harjoittelet sitä irtoamista ja lähettelet sitä niinku enemmän. Sitten sitten saksalainen. Näissä ajoitusharjoituksessa mikä on, niin hyppääminen ei ole niinku tärkeää. Mun mielestä voi hyvin olla niinku rima matalammalla ensin. Koska se on pelkästään niinku enemmän haluaisin harjoitella sitä ajoitusta. Eli sä pääset sieltä niinku liikkumaan, se koira on helppo mennä sen niinku yli. Ja sitten se hyppääminen kyllä se tulee siinä sitten vasta niinku seuraavana. Tonne 7 metriä. Se on vasta 5. Lasket sen pallon tohon. Odota. Siitä niinku hyötyä jatkossakin. Ja tässä niinku opetetaan sen siitä, kun mä oon sanonut sulle tää este tulee. Niin pidä se lukitus kiinni, vaikka minä menenkin niinku eteenpäin. Olla vähän lähempänä ja sitten se sinne kohtaan. Koira on niinku tuolla. Ensi alkuun tolla tavalla ja sitten myöhemmin seuraava vaihe voisi olla se, että sulla on se kädessä ja pudotat sen ja liikut näin. Ja sitten seuraava vaihe on sit se, että sitä ei ole valmiina sit valmiina siellä. Odota. Ja kaikki ja sit päästät sen irti, eli
Eli semmonen, että sä nostatat sen fiiliksen jo ennen jokaista kertaa, kun sä lähdet, niin mikä tahansa harjoittaa. Niin, tämmöstä on tietysti huonoimmissa joudut niin jätättää sen, mutta kuten niin kaikissa muissa, niin on vähän niin saada se fiilis niin ylös. Mä oon niin kuumaks kuin hellan koukku aina. Ja sit kun sä teet sitä niin hetken aikaa, niin sittenhän se, niin sen suurin tarkoitus mun käsittääkseni on niin luoda semmonen mielikuva jo pelkästään siitä, että kaikki tekeminen täällä on itsessään jo kiihdyttävää. Ja sit kun sä aina niin nostatat sitä ja sit tehdään, ja sä nostatat ja tehdään, ja nostatat ja tehdään, niin vähän ajan päästä se niin ennen kuin tehdään, kun se tulee tänne, niin se on jo niin silmät on teema niin sitten jassoo, tää oli tätä. Niin se on, niin kuin, se on se tavoite. Ja se kun se nousee, niin kuin äskenkin ei tarvinnut paljon niin pientä hommostoa, niin se oli heti niin kuin, yes, nyt mennään. Eli sen sä pystyt tekemään, niin muista niin tehdä, älä pelkää vauhtia, älä pelkää liikaa kontrollia, jos se menee mihin sattuu, niin anna ensi alkuun voi niin antaa mennä vaan. Ei on niin nuukaa. Ei on niin. Joo, niin, ei on niin nuukaa, anna mennä vaan. Okei, taas sen. Ja sitten sen jälkeen niin sillä tavalla, että joku toinen pudottaa, että sitä ei näe sitä enää, joku toinen voi pudottaa sen ja muuta. Ja noi oli nyt hyviä, kun se meinasi vähän lähteä niin ensin ohi, mutta sitten se niin koukkasi sen, niin ne on niin oppimisen kannalta niin kaikkein parhaat. Okei. Hieno! Äskeistä niin kuin ne, siis, vaikka se ei mene sitä niin kuin alkuun, niin ei se. Ja enemmän sun pitää, jos sä poispäin käännöksellä, niin linjat vielä enemmän Odottaa. Se menee vaan alas. Niin vapautus aikaisemmin ja liikkeelle aikaisemmin seuraavat liikaa. Ensin heitä palloa ja sit sä nopeasti. Se on parempi päivä. Alas. Viilit. Mutta mene ensin vähän kauemmin. Noin. Odot. Vie tänne puolelle. Alas. Pudota se pallo, mutta sä vaan pudotat sen, eli sano siltä alas. Sit sä pudotat ja sit vapautus. Tuolla tavalla voi niinku harjoitella tavallaan vielä sitä, että se kuuntelee sitä sanaa ja eikä lähde. Hyvä. Ja sitten tosta tietysti voi sit lähteä niinku vaikeuttaa sitä voi heittää. Joo, mutta toi oli ihan hyvä harjoitus sillä, että se malttaa kuunnella, niin toi on hyvä vapautusharjoitus. Se malttaa kuunnella sitä vapautussanaa, vaikka se pallo putoo, niin se ei tarkoita, että saa lähteä. Ja sit sä sanot sen vapautuksen pelkästään sanalla, niin se myöskin vapautuu. Vapautuu niin helpommin kuin se, että joskus se vapautuu sanan opettaminenkin niin hankalaa. Että vaikka sä tuli sanoa, että jos sulla ei ole mitään, tuolla sanot, että liiku ja sanot vaan mene, niin se voidaan lähdekään mihinkään. Niin, kokeile sylkkärillä vielä toi ja sitten niin päin. Mä luulen, että se jotenkin tuntuu vähän hankalalta toi veto. Tuntuu, että se niin paljon jää vaan siihen nekkiin. Jos sulla on kolmanssiin, niin sun ei tarvitse jatkaa niin vähän. Tää on niin kolmanssiin. Sitä vielä niinku sitä vielä niinku villittään, että niinku muuten on ja sieltä kyllä löytyy sitä potkua ihan varmasti, kun nyt taisi vaan vähän kaikella. Toi on hyvä se usein se pallon käy. Mene. Okei, hyvä.
alas sinne siivetten taakse. Istu. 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 Se ensin siitä, että se tulee niinku tähän. Sä ihan pysäytät sen siinä. Sitten sen jälkeen sä niinku vedät sitä. Istu. Istu. Odota. Istu. Hyvä. Oi. Woo! Hieno. Istu. Vapaa-harjoittelussa vielä tekee niinku selkeästi sen kahdessa osassa. Istu. Mitä? Tekee semmosia, että se ei lähde niinku sukeltaa hirveästi, vaan se niinku aika... Lyötkö se jotain sinne? Pitää niinku selkeästi vielä ihan yhdellä hypyllä tekemään näitä sukelluksia. Se meni niinku meillä niin, mä tiedän, kun mä varmaan olet joskus nähnyt, ne oli niitä näitä. Sä oot polvellamassa. Musta oli ehkä se joskus tosi kauan. Joo. Siellä mitä sitten oppisi siitä. Sä meet sillä tavalla, että sulla on tää polvi tuolla maassa. Ja sit sä vaan lähetät täältä ja palkka maahan. Lähetät täältä ja palkka maahan. Ja siitä niinku se sais niinku sitä, että sen pää menee alas. Eli se lähtee sukeltaa ja toinen mitä se oppii käyttämään sitä takapäätä. Koordinaatioharjoitteilla ja parantaa kaiken tyyppistä hyppäämistä ja käännöksiä. Ihan takuvarmasti. Edellä on näitä tehty joskus 3,5-4-vuotiaassa eteenpäin. Ja puolet vuodessa niin kaikki hyppäämistä muuttuu. Se pitäisi käyttää niinku koppaansa ihan eri tyylistä. Ennen se aina hyppäisi suoraan ja sillä tavalla. Joo. Polvelle noin. Ja vielä lähemmät rimaa ja koira toiselle puolelle. Siitä polvelle suoraan jo. Sinne polville se. Noin. Ja nyt lähetät niin oikealla kädellä lähetät ja vasennut siellä jo niistoasennossa siellä takana. Ja se menee heti siitä ennen kuin se ponnistaa, niin se vasen käsi menee alas ja rystyset eteenpäin. Noin. Sitten se tulee niin kuono siihen perässä ja ottaa sen nami siitä. Käsi alas. Hyvä. Pidä se käsi siellä, että se pysäyttää sen koiran. Että sä pistät noin ja siinä. Ja sit se saa kädestä sen pallon. Okay. Joo. Kier. Ja käsi alas. Hyvä. Hyvä. Oi. Aitava. Kier. Hienosti. Hyvä. Okei. Noita kotiläksyks. Joo. Ihan yhdellä hypyllä vaan niinku tommosia ja sitten ihmismaalissa voi harjoitella samalla tavalla. Eli vähän tää oli nyt niinku hybridi vähän niistä, mutta jos sä jätät se istumaan tonne vähän kauemmas tosta ja sitten ihan samalla asennalla. Ja sitten sä teet oikeastaan sama mitä me teettiin tossakin, eli sä oot täällä, sä pysäytät sitä ensin tohon ja sitten tonne. Eli sitten oppii niinku sen kokoamisen uskallan tulla lähelle ja myöskin uskallan tehdä siitä niinku hypyä. Ja sit pavissa sitten kerralla rimalle. Siinäpä ne oikeastaan. Tässäkin tehdä se oikeastaan niin päin, että rataharjoittelussa, jos tää homma on vielä valmis, niin otat sen ensin tohon ja sitten sen jälkeen käsi maahan, palkka siihen, noin. Ja sitten lähdet taas siitä niinku jatkamaan. Et jos se ei ole niinku valmis ja sä haluat käyttää semmoista tekniikkaa, mikä ei ole niinku valmis, niin siinäkin mieluummin otan niinku treenin kannalta niin kauan, että se niinku on koiran puolesta valmis. Sitten vaan. Ja tuolta kun menet tonne, niin musta katsoa. Eli vaikka niin päin, että tulee kun se kohta ei vielä niin katso koira. Katsetko sun niin koirassa? Tai on pehdyt seistä.